Nyt saat kuulla kertomuksen aristokateista. Madame Adelaide Bonfamille on eläkkeellä oleva maailmankuulu laulajatar, joka asuu Pariisin keskustassa hienossa talossaan. Madame rakastaa eläimiä ja hänen läheisimmät ystävänsä ovatkin hänen kissansa. Ne ovat hänelle maailman tärkein asia ja hän pitää niistä hyvää huolta. Tänne päin! Pennut, tulkaa! Kissaäidin nimi on Herttuatar ja pennut ovat nimeltään Marie, Toulouse ja Berlioz. Marie on valkea kuten äitinsä, Toulouse on kuulan ruskea ja Berlioz on savun harmaa. He ovat juuri olleet iltapäiväajelulla. Madamen tamma, Fru Fru, veti vaunuja. Madamen palvelija on nimeltään Edgar, laiha, luiseva mies, jolla on katkera hymy. Hän ei erikoisemmin pidä kissoista, ei eläimistä ylipäätään, mutta ammattinsa takia hän on sietävinään niitä. Talossa asuu myös hiiri nimeltä Rookford, ja se on herttuattaren ja pentujen oikein hyvä ystävä. Jokainen, ken laulaa, aina tietää sen. Laulun oppiminenhan käy leikkiten. Kun saat äänen kulkemaan, se aika saa. Skalat kun vain opit, pääset laulamaan. Eräänä päivänä Madame tekee testamenttinsa asianajajansa kanssa. No, kuten tiedät, minulla ei ole sukulaisia, ja tietysti tahdon, että rakkaista kissoistani pidetään aina hyvää huolta. Eikä kukaan pysty siihen paremmin kuin uskollinen palvelijani Edgar. Edgar! Adeline! Aiotko jättää valtavan omaisuutesi Edgarille? Voi voi, ei George, vaan kissoilleni. Palvelija Edgar on toista mieltä. Kissat perivät ensin, ja enää kissojen jälkeen. Se on väärin. Edgar päättää laittaa unilääkettä kissojen iltakermaan ja kuljettaa lemmikit kauas pois. Uinuus kattini, terve nyt vaan. Edgar tarjoilee unilääkettä sisältävän kermavadin herttuattarelle ja pennuille. Aa, hyvää iltaa, pikkuiset. Saanen tarjota suosikki ruokaanne. Se on maistuvaa kermaa ala Edgar. Hyvää yö, tarkoitan ruokahalua. Tämä on hyvää, sanoo Marie. Ja pian kaikki kissat nukkuvat, myös Rookford-hiiri, sillä sekin joi kermaa. Edgar laittaa kissaperheen koriin ja korin moottoripyöränsä sivuvaunuun. Hän ajaa Pariisin halki kauas, kauas maaseudulla. Kaksi vanhaa koirakaverusta, Napoleon ja Lafayette, kuulevat moottoripyörän tulevan ja vanhan tapansa mukaan päättävät hyökätä sen kimppuun. Työkkäykseen! Edgar pelästyy ja suistuu tieltä ja kori kissoineen putoaa kyydistä sillan alle. Koirat ajavat Edgaria takaa melkein Pariisiin saakka. Herttuatar herää sillan alla sateen ropinaan. Oi! Oi, missä olen? En olekaan kotona. Lapset, missä olette? Vastatkaa! Äiti! Se on Berlioz! Tänne päin, Berlioz, kulta, olemme täällä. Äläkä pelkää, kaikki on vielä ihan hyvin. Minä tulen, äiti. Olen ihan kylmä ja märkä. Oi voi, mennään kaikki sisälle koriin. Kotona suuressa talossaan Madame herää kovaan ukon ilmaan. Herttuatar, pennut, voi hyvänen aika. Näin heistä mitä kamalinta unta. Hän nostaa peitettä katsoakseen, miten kissat voivat. Oi ei, poissa. Seuraavana aamuna herttuatar näkee herätessään suuren kuulankeltaisen kollikatin astelevan edessään. Voi pojat, ujakatti! Enkä elämää sure, en huota en kanna lain. Mä kuljeskelen ja viheltelen, aina katti on tää, ken sanoo sen. Se on ainoa.
ainoa laatuaan. Yeah. Olen Thomas O'Malley. Ja mikähän teidän nimenne olisi? Nimeni on Herttuatar. Pannaanko jalalla koreasti? Oi, ei kiitos. Olen nimittäin pahassa pulassa. Pulassa? Kauniiden pimatsujen, niittojen auttaminen on alani. Mikä hätänä teidän ylhäisitenne? On mitä tärkeintä, että pääsen Pariisiin. Joten jos te voisitte ystävällisesti näyttää tien. Näyttää tien? Herttinen ei. Lennämme yhdessä Pariisin taikamatolla vierekkäin. Tähden oppaanamme. Oh, se olisi ihanaa. Onko teillä tosiaankin taikamatto? Herra O'Mallin taikamatto on vanha maitoauto. O'Malley hyppää auton konepellille ja irvistää kuljettajalle. Kuljettaja säikähtää niin, että pysäyttää auton, jolloin kaikki kissat hyppäävät auton lavalle. Voi herra O'Malley, olette hämmästyttävä. Joo. Maitoauton lavalla on tonkka kermaa, jota O'Malley tarjoaa pennuille. Mutta juuri silloin kuljettaja katsoo peruutuspeiliin ja huomaa kissat. Parka! Ryöväri! Kissaystävämme pinkaisevat nopeasti pakoon. Myöhään illalla kissat ovat taas takaisin ihanassa Pariisissa. Äiti, väsyttää. Kävelimme varmaan 100 kilometriä. Varmasti ainakin 1000. No, kultaseni hymyä. Herra O'Malley tietää, missä voimme olla yötä. No, siinä se on. Oma pikku luukkuni. Ei 5 tähden mestaa, vaan hiljainen, rauhallinen. Oh! Oi, oi! Taitaa hottikatti bänneinen olla vieraisilla. Oh, ystäviäsi? Aha, jee, vanhoja kamuja ja tosi svengaajia. Svengaaja? Mikä on svengaaja? Tiedät sä, ei ihan sun tyyppiäs, Herttuataria. Ehkä me mennään jonnekin muualle. Voi ei, ei. Tahtoisin nähdä luukkusi ja monsieur Hottikatin. Well, okay. Hottikatti, otapas puhaltain tännekin yksi törähdys. Kaupas vaan. Tulehan sälli on kalli on mälli. Hauska tutustua teihin, monsieur Hottikatti. Kuin myöskin meitä. Ohoho, ihastuttavaa. Ja musiikkina on niin erilaista, niin jännittävää. Tanssittuaan ja laulettuaan Hottikatin kanssa pikkukissat ryömivät väsyneinä sänkyyn. Oh, jee. Se oli niin jännittävä päivä. Niin oli. Mieletön loppuhuipennus. Seuraavana päivänä O'Malley saattaa ystävänsä madamin hienoon kotiin, mutta sisällä odottaa Edgar suuren säkin kanssa ja sieppaa herttuattareja ja pennut. Edgar kantaa säkin kissoineen tallissa olevaan suureen arkkuun. No niin, te kiusan kappaleet. Matkustatte ensimmäisessä luokassa, ikiomassa hytissänne. Suoraa tietä Timbuktuun. Ja tällä kertaa te ette tule takaisin. Hän paiskaa arkun kannen kiinni, mutta Rockford, pikku hiiri, on nähnyt mitä Edgar teki ja juoksee hakemaan O'Malleyn apuun. Herra O'Malley! Seis! Pysähdy! Herttuatar, pennut pulassa! Ohjeistari on syyllinen! Herttuatar ja pennut pulassa! Nyt mene heti ja hae Hottikatti ja kujakissat! Kujakissat? Mutta olen hiiri! Vauhtia! Sano, että O'Malley lähetti sinut, etkä saa heistä harmia! Hetkeä myöhemmin alkaa tallissa tapahtua. O'Malley hyppää Edgarin kimppuun ja koko Hottikatti-jengi ryntää apuun. Rockford onnistuu aukaisemaan arkun ja vapauttamaan Herttuattaren ja pennut. Ja kun Edgar on päästä niskan päälle, tulee Fru apuun ja potkaisee Edgaria takapuoleen ja lennättää hänet arkkuun korkeassa kaaressa. O'Malley lukitsee arkun ja se viedään autoon. Ja voitteko kuvitella? Madam määrää nyt, että hänen hieno kotinsa tulee olemaan kaikkien kodittomien kulkukissojen koti. Mutta kaikkein hauskinta on, että myös O'Malley muuttaa taloon uutena perheen jäsenenä.
joten nyt on kissanpennulla myös isä. Ja herra O'Malleyssä onkin isää kerrakseen. Oh, jee. Tämä on kertomus karvisesta eväsretkellä. Voit seurata sitä kirjastasi. Sinun on aika kääntää lehteä, kun kuulet tämän äänen. Ja sitten aloitamme. Ruuan hajua. Karvinen ajatteli herätessään sikeästä unesta. Se hyppäsi pystyyn ja juoksi keittiöön niin nopeasti kuin pääsi paksuilla töppöjaloillaan. Osku oli jo siellä, samoin Esko, joka ilmoitti. Nyt on niin kaunis päivä, että tänään teemmekin eväsretken ulos luontoon. Oi ei. Karvinen tuumi itsekseen. Taas joutuu odottamaan tunnin kuumassa autossa ennen kuin pääsee käsiksi retkiherkkuihin. Esko sanoi. Unohdin ostaa suolakurkkuja. Täytyy käydä vielä kaupassa. Mutta ensin on parasta varmistaa, että te kaksi ette pihistä eväskorista mitään sillä aikaa, kun olen poissa. Esko sitoi korin kiinni narulla. Eiköhän tuo pidä Karvisen loitolla. Hän arveli. Jippii. Karvinen ajatteli. Tuollainen nisunaru ei minua pysäytä. Saan kyllä Oskun puremaan sen poikki. Esko sitoi köyden Oskun kaulapantaan ja kiinnitti sen toisen pään oven kahvaan. Mehän emme halua, että autat Karvista murtautumaan koriin, vai kuinka, Osku? Esko kysyi lähtiessään. Olen asunut täällä liian kauan. Karvinen valitti. Esko tietää, mitä suunnittelen, ennen kuin itsekään ehdin ajatella sitä. Karvinen hiippaili Oskun luo ja kuiskasi sen korvaan. Tiedätkö, mitä kaikkia korissa on, Oskuseni? Nakkisämpylöitä, perunasalaattia, suolakeksejä. Mitä enemmän Karvinen puhui ruuasta, sitä enemmän Osku kuolasi. Pian se alkoi mussuttaa hampaillaan ja Karvinen työnsi vikkelästi köyden sen hampaiden väliin. Muutaman louskaisun jälkeen köysi oli poikki. Olet vapaa. Karvinen hihkui ja molemmat juoksivat kilpaa eväskorin luo. Osku, ota nyt suuhusi tämä naru ja louskaisi sekin poikki. Karvinen neuvoi. Osku vastasi ja puri narua, kunnes se katkesi. Eväskori oli avattu. Hetkessä Karvinen jo hotki ruokaa. Tämä se on elämää. Se nautiskeli. Osku kuolasi. Ai niin. Karvinen sanoi suupalojen välissä. Kiitti vaan avusta. Se tokaisi ja heitti Oskulle puoliksi syödyn nakkimakkaran. Osku vastasi onnellisena siitäkin vähästä. Pian Esko palasi kotiin. Hän hämmästyi, kun Osku tervehti häntä ovella. Hetkinen nyt. Esko sanoi. Muistaakseni sidon sinut tänne keittiön oveen. Samassa hän näki eväskorin ja narun pätkät. Liikkuiko tuo kori? Esko kysyi Oskulta. Osku vastasi. Esku avasi korin ja löysi sen sisältä maireasti hymyilevän Karvisen. Heippa, Esko. Se tervehti. Mitä on jälkiruoksi? Karvinen! Esko karjui. Olet pilannut meidän kaikkien retken. Tuo ruoka oli tarkoitettu minulle ja Oskullekin. Sanoi Osku. Esko kaappasi korin ja Karvinen hypähti lattialle. Olen päättänyt lähteä retkelle. Teen uudet eväät, mutta niihin ei tule ruokaa tuollaisille lihaville kissoille kuin sinä, Karvinen. Voit katsella, kun me syömme. Oi ei. Karvinen valitti. Inhoan katsella sivusta, kun toiset syövät. Hikinen ajomatka puistoon kesti tunnin, mutta Karvinen riemastui heti vilkaistuaan ympärilleen ja huomattuaan paljon lapsia, jotka pelasivat palloa ja lennättivät leijaa.
vetoa, että täältä löytyy lapsia, jotka mielellään syöttävät tällaista nälkäistä kissimirriparkaa kuin minä. Tarvitsee vain esittää söpöä. Äänekkäästi kehraten Karvinen puski päällään surullisen näköistä tyttöä. Voi miten sievä oranssivärinen kisu, tyttö sanoi. Olet niin suloinen ja kiltti. Saat minut unohtamaan, että leijäni katosi metsän puihin. Minä olen Essi. Syödäänkö yhdessä? Tehosi. Karvinen ajatteli voiton riemuisena. Karvinen oli juuri haukkaamassa tytön voileipää, kun Esko kiskaisi hänet pois. Olen pahoillani, Esko sanoi. Mutta tämä kissa on ollut tottelematon, eikä saa syödä nyt mitään. Mutta tulisitko sinä heittelemään palloa meidän kolmen kanssa ennen syömistä? Ajattelen nyt vähän, Karvinen tuumi. Jos luulet, että minä juoksen jonkun typerän pallon perässä vatsan tyhjänä, niin erehdyt. Sitten Karvinen lähti yksinään metsään saadakseen olla rauhassa. Tunnit kuluivat ja Karvinen käveli yhä syvemmälle metsään. Voi surkeus, se säälitteli itseään. Onpa täällä pimeää ja synkkää. Taiden olla eksyksissä. Karvinen ei tiennyt mihin suuntaan lähteä. Kaikkialla sen ympärillä kiilui metsän eläinten silmiä. Rakasta ruokaa, se ajatteli. Mutta en halua olla kenenkään ruokaa. Karvinen ryntäili kauan sinne tänne metsässä ja sitä pelotti yhä enemmän. Kaikkialla sen ympärillä loisti silmiä pimeässä. Äkkiä se näki edessään isoimmat silmät, mitä voi kuvitella. Karvinen karjaisi. Vastasi tuttu ääni. Juuri silloin täysikuu paljastui pilvien takaa, eikä metsä ollut enää niin pimeä. Osku! Karvinen ilahtui. Oi veljet, olen iloinen jopa sinun näkemisestäsi. Tulit varmaan etsimään minua, etkö vain? Hei, koirathan ovat metsästäjiä. Sinä varmaan osaat viedä meidät pois tätä metsän pimennoista. Mennään. Karvisesta tuntui, että he olivat kävelleet tuntikausia, kun se äkkiä huomasi maassa eläinten jälkiä. Hetkinen, se sanoi. Nämä ovat meidän jälkiämme. Me olemme kulkeneet ympyrää, torvi. Sanotaan, ettei vanhalle koiralle voi opettaa uusia temppuja. Mutta sinusta, Osku, voisi sanoa, että typerälle koiralle ei voi opettaa mitään temppuja. Olemme vieläkin eksyksissä. Juuri silloin Karvinen kuuli outoa ääntä. Joku itkee, se kuiskasi. Minä olen niin pelossa, etten uskalla itkeä. Ja sinä olet liian typerä, että pelkäisit. Täällä metsässä on joku muukin. Hiljaa molemmat hiipivät lähemmäksi ääntä. Kun kuu taas paljastui pilviverhon takaa, Karvinen näki, että se joku oli pikku Essi. Se on Essi, Karvinen huusi. Hän löysi meidät. Olemme pelastuneet. Kun Essi oli halannut heitä molempia, hän kertoi huonoja uutisia. Esko sanoi, ettei löydä sinua mistään. Ja Osku lähti heti etsimään sinua, niin minäkin lähdin. Seurasin Oskua ja sitten eksyin. Suurenmoista, Karvinen mutisi. Jos tämä jatkuu, ovat kaikki kohta eksyneet tähän metsään. Äkkiä Karvinen katsoi ylöspäin ja näki jotain tuttua korkealla puun latvassa. Kuun valossa se näkyi selvästi. Katsokaa, Essin kadonnut leija, Karvinen sanoi. Jos seuraamme narua, se johdattaa meidät takaisin puistoon. Eläköön! Essi hihkui. Osku sanoi. He seurasivat puiden ja pensaiden välissä kiemurtelevaa nauhaa ja tulivat kohta metsän reunaan. Hei, tuolla retkipaikka näkyy! Essi huudahti onnellisena. Osku sanoi. Suuri joukko ihmisiä odotti metsän reunassa. Eskokin oli siellä Essin vanhempien kanssa.
katsokaa! Essin äiti huusi. Ihanat eläimet! Ne löysivät meidän Essin. Kaikki juhlivat nuotion ympärillä, jossa syötiin mahtava ateria. Esko oli unohtanut, että oli ollut Karviselle vihainen. Te olette mahtava pari, hän sanoi. Olette sankareita. Kaikkien mielestä te olette loistavia. He ovat aivan oikeassa. Karvinen ajatteli ja ahmi nakkisämpylää. Osku ei voinut ajatella ollenkaan. Sen suu oli liian täynnä. Eräänä päivänä Miina keksi mainion ajatuksen. Mitäpä jos lähtisimme Afrikkaan katsomaan, miten sukulaisleijonamme Leo ja Lea jaksavat? Tehdään oikein kunnon valokuvasafari. Sepä vasta hauskaa. Niin, mutta en minä ainakaan osaa tehdä safaria. Puustako se tehdään? Hassu! Ei safari ole puuta, vaan se on luontoretki. Valisti Miina. Ja niin alkoivat Miina, Manu ja Heikki Hiiri pakata reppujaan. Manu laittoi viimeiseksi täyteen laukkuun hammasharjansa. Miina otti mukaan varmuuden vuoksi myös suosikkihuivinsa, jos tiet olisivat kovin pölyisiä. Heikkikin sai oman pikkulaukunsa täyteen ja painoi sen lujasti kiinni. Valmistelut sujuivat kuin tanssi ja pian suuri lentokone kaarsi taivaalle kohti Afrikkaa. Heikki Hiiri, joka oli kiivennyt tuolin päälle ihailemaan maisemia, hätkähti nähdessään edessään tutun hahmon. Herakko Hermanni, mitä ihmettä? Oletko sinäkin tulossa mukaan safarille? Sopersivat Miina ja Manu yhteen ääneen. No sinnepä sinne. Nyt voimmekin ottaa valokuvia toisistamme ja vaihtaa niitä sitten kotona, sanoi Hermanni hyvän tuulisesti. Kun lentokone oli laskeutunut Victoriajärven rantaan, kumppanukset lähtivät oitistaivaltamaan kantamuksineen kohti Afrikan sydäntä, minne he olivat päättäneet pystyttää leirinsä. Kylläpä täällä on mahtavat maisemat, ihasteli Hermanni joka puolella levittäytyviä lumihuippuisia vuoria. Ja niin vihreätä ja rehevää kaikkialla. Suunta eteenpäin. Safari alkaa, sanoi Manu rehvakkaasti tarmoa puhkuen. Sopivan leiripaikan löydyttyä oli ensimmäinen tehtävä pystyttää teltat. Miina varmisti, että hänen sitomansa telttanaru pitää, samalla kun korkeammalta hänen päänsä yläpuolelta kuului ääni. Anteeksi vain, mutta kuka on sitonut narun jalkaani? Sanoi sohvikiraffi korkeuksistaan. Kyllä Manua nolotti, kun hän huomasi erehdyksensä. Hän oli luullut sohvin jalkaa puuksi ja sitonut telttanarun siihen kiinni. Voi sun! No, mitenkäs tämä nyt menikään? Myöskin Hermannilla oli pieniä hankaluuksia telttansa pystyttämisessä. Antti Elefantti tuli uteliaana katsomaan, mitä leirissä puuhattiin. Hermannin ihmetellessä Antin valtavaa kokoa keksivät Miina ja Manu hauskan leikin. Miina pani elefantin hännän korvaansa ja Manu alkoi laulaa täyttä kaulaa kärsään. Elefantti vanhaa setää kommervenkit keksii. Tietää viisas varsin hyvin, mikä keino tepsii. Häntää pannaan toiseen korvaan, toinen kärsää käyttää. Ja tuo uusi puhelin kaikki toiveet täyttää. Varhain seuraavana aamuna, kun aurinko oli juuri noussut ja valkoiset pilvet lipuivat pitkin taivaanrantaa, ottivat ystävämme kameransa ja lähtivät safarille. Onpa täällä paljon kuvaamista, riemuitsi Hermanni. Niin innoissaan, että törmäili päätä pahkaa joka taholle eteensä katsomatta. Äkkiä hän huomasi edessään jotakin suurta, joka päästi samassa kumahtavan tuhahduksen. Hermanni säikähti niin, että ryntäsi suin päin pakoon kohti lähintä puuta. Sarvikuono Emma, jota Hermanni oli pelästynyt, katseli aivan ihmeissään.
Ihmeissään katselivat Hermannin menoa myöskin Miina ja Manu ja Heikki Hiirikin, joka ihasteli silmät pyöreinä. Kylläpä Hermanniseta on sitten hirmu hyvä juoksemaan. Maija Matonokkelilla, joka oli Emman paras ystävä, sekä Hilppa ja Mikko Magnustilla sen sijaan oli kerrassaan lystiä. Hermannisetä! Huusi Manu hattuaan heiluttaen Hermannille, joka oli kiivennyt pelästyksissään pakoon korkealle puuhun. Mitä sinä siellä ylhäällä teet? Tule tervehtimään Emmaa! Miina ja Manu ratsastivat Emman selässä ja Heikki Hiiri keikkui sen sarvella. Ajattelin, että täältä ylhäältä oksalta saisi parempia valokuvia, vastasi Hermanni nolona. Kommelluksen jälkeen safaria jatkettiin syvälle viidakkoon. Ota kuva, kun kiipeä liaaneissa, huusi Manu Hermannille. Ups, no voi, mitenkä tässä nyt näin kävi? Ihmetteli Manu sotkeuduttuaan pahemman kerran liaaneihin. Tuollaista temppua en ole ennen nähnytkään. Nauroi Miina, katsellessaan Manun pyristelyä. Matti Marakatillakin oli hauskaa sovittaessaan Hermannin viidakkohattua päähänsä. Viidakkojoen rannalla, palmun alla, lekotteli Petteri Krokotiili, joka halusi vilkaista Hermannin vanhaa kameraa vähän lähempää. Voikos tällä soittaa viidakkopolkkaa? Kysyi Petteri. Jotta voitaisiin panna vähän jalalla koreasti. Eihän se ole harmonikka, vaan isoisältä saamani hieno paljettikamera, selitti Hermanni, peläten kameran hajoavan Petterin käsittelyssä ihan alkutekijöihinsä. Viidakon laidasta Miina ja Manu lopultakin löysivät kaukaiset sukulaisensa Leo ja Lea Leijona. Miina niijasi kauniisti ja Manu kumarsi kohteliaasti esitellen itsensä. Eivät Leo ja Lea minusta oikein peuroilta näytä, tuumaili Heikki Hiiri, joka oli kuullut, että leijonat ovat jalopeuroja. Saan minäkin esittäytyä. Nimeni on Hermanni, sanoi Hermanni pään ujostellen Miinan ja Manun suuria sukulaisia. Samassa leijonan pennut Touhu ja Peuhu säntäsivät leikkimään Hermannin kanssa, joka oli hätää kärsimässä pentujen kutitellessa häntä joka puolelta. Miinaa pentujen Touhu nauratti ja Manu nappasi tilanteesta monta kuvaa matka-albumiin. Vähitellen päivä kääntyi iltaan ja taivaalle syttyivät kirkkaat tähdet yön laskeutuessa viidakkoon. Ystävykset palasivat leiriin ja ryömivät telttoihinsa. Mitä ihmeen puhinaa tuota Hermannin teltalta kuuluu? Kysyi Manu istuessaan teltan oviaukolla. Heikki lähti tutkimaan asiaa ja sanoi. Hermannisetä se siellä vain puhisee. Hän on tainnut väsähtää niin päivän seikkailuista, että nukkuu nyt kuin tukki teltassaan. Pian oli seikkailurikas safari ohitse ja ystävykset lähtivät kotimatkalle. Miina vilkutti alas uusille ystävilleen lentokoneen ikkunasta. Alhaalla savannilla heiluttivat Antti Elefantti, Sohvi Kirahvi, Emma Sarvikuono, Petteri Krokotiili ja monet muut uudet tuttavuutemme taivaalle kohoavalle lentokoneelle, toivottaen pikaista jälleen näkemistä. Ja mistäpä sitä tietää, koska Miina ja Manu päättävät jälleen lähteä seikkailemaan Afrikkaan. Mistäpä sitä tietää?
Thank you.
Thank you.
Thank you.